Aiheenamme ovat tällä kertaa hissiturvallisuus ja hissiavustukset. Vierailevan asiantuntijana toimii Tapio Kallionen Arasta. Minä olen Kaisu Terkki. Ja minä olen Tapio Haltio. Joka toisessa suomalaisessa kerrostalossa on hissi. Hissitaloissa on syytä muistaa hissiturvallisuus, niin taloyhtiön kuin jokaisen hissin käyttäjänkin. Hissittömien kerrostalojen on mahdollista saada hissin rakentamiseen avustusta ARAlta. Avustus voi olla maksimissaan puolet hissirakentamiseen liittyvistä kokonaiskustannuksista. Älä kiilaudu tai takerru hississä. Opettele turvallinen hissimatka hississa.fi-sivustolla. Nettisivustolla voit kokeilla matkustamista eri aikakauden hisseillä ja oppia samalla turvallisen hissimatkustamisen periaatteet. Sivustolta selviää, kuinka jokainen voi itse vaikuttaa oman hissimatkan turvallisuuteen. Hississa.fi-sivusto on hyödyllinen myös taloyhtiön päätöksentekijöille, jotka harkitsevat hissin uudistamista. Käy testaamassa uusi nettisivusto. Valmisteilla oleva hissiturvallisuuslaki muuttaa hissien tarkastuskäytäntöä. Hissiturvallisuuslain valmisteluvaiheen perusteella merkittävin muutos taloyhtiölle tulee olemaan hissin ensimmäisen määräaikaistarkastuksen aikaistuminen. Varmennustarkastusta kaavaillaan tehtäväksi jatkossa 2 vuoden kuluessa hissin käyttöönotosta. Tällöin hissin mahdolliset viat ja puutteet huomataan jo takuuajan kuluessa. Aiemmin aikaraja on ollut 4 vuotta. Seuraavat tarkastukset tehtäisiin entiseen tapaan 2 vuoden välein. Uuden hissiturvallisuuslain on määrä tulla voimaan 20. huhtikuuta 2016. Seuraavaksi siirrymme katsomaan, mitä Tapio Kallioisella on sanottavana hissiavustuksista. Tapio, kerrohan, mihin kaikkeen ARAlta saa avustusta? No, ARA avustaa useita eri kohteita, mutta nyt nämä hissi- ja esteettömyysavustukset, kun on tämän päivän roolissa, niin jälkiasennushisseille myönnetään avustusta sekä sitten näihin liikuntaesteen poistamiseen liittyviin korjauksiin. Entä kuinka paljon rahaa sitten on jaossa näihin eri avustuskohteisiin? No, tälle vuodelle on 14 miljoonaa varattu näihin jälkiasennushisseille ja 1,5 miljoonaa on näihin liikuntaesteen poistoihin. Ja tarkennettuna se tarkoittaa sitä, että näihin olemassa oleviin hissittömiin rakennuksiin ja siihen liittyviin rakennusteknisiin töihin ja hisseihin on se 14 miljoonaa avustusta. Ja sitten tällaisiin luiskien rakentamisiin, automaattioviin, niihin oviavauslaitteisiin sekä erilaisiin pienempiin korjauksiin, jotka auttaa siinä arjen esteettömyyden poistamisessa. No, miten tätä rahaa sitten haetaan, eli mikä on menettely siihen? No, jälkiasennushisseissä se on suhteellisen yksinkertainen tällainen avustusvarauksen haku, eli yhtiökokouksen päätös ja sitten tällainen alustava suunnitelma, mihin kohtaan se hissi voidaan asentaa, joko sisäpuolelle tai sitten rakennuksen ulkopuolelle. Ja sen jälkeen haetaan sitä avustusvarausta. Tietysti täytyy olla tämmöinen budjettiarvio, että mitä se kustannuksiltaan tulee. Ja sen jälkeen sitten ARA käsittelee tämän avustusvaraukseen ja jos se on myönteinen, niin siitä on 12 kuukautta aikaa sitten tehdä nämä tarkemmat suunnitelmat ja kilpailutukset ja muut tarvittavat asiakirjat, niin sen jälkeen voidaan myöntää sitten se varsinainen avustuspäätös. Oliko tähän joku hakuaika sitten näiden avustusten saamiseksi? No, tämä hissi- ja liikuntaesteen avustusten haku poikkeaa muista korjausavustuksista sillä tavalla, että siinä on jatkuva hakuaika. Eli pyritään kuitenkin siihen, että taloyhtiöt voisivat ihan rauhassa näissä kevään yhtiökokouksissa sitten sen asian ottaa esille. Ja jos siellä on yhteinen mielipide hissihankkeen eteenpäin viemisestä, niin siinä on sitten riittävästi aikaa näille suunnitteluille. Hyvä. Kiitos. Ei muuta kuin avustuksia hakemaan.